kesän 2012 kivijuhlille. Tänä vuonnahan kivijuhlat täyttää 60 vuotta. Nyt tässä käsiohjelmia myydessäni kuulin niin upean tarinan, että pakko kertoa se teille kaikille, että meillä on täällä yleisön joukossa vieras, joka on lukenut 7 veljestä ensimmäisen kerran saksan kielellä. Ja innostunut asiasta niin paljon, että hän rupesi opiskelemaan suomen kieltä, on lukenut tämän veljekset suomeksi monen kertaan ja on nyt meille täällä tänään. On kyllä ihan aplodia arvoinen paikka. Juhlavuoden kunniaksi tahtoisin kiittää talkooväkeä sekä näyttämöllä että näyttämön takana. Ilman talkooväkeä ei olisi kivijuhlia, mutta ei myöskään ilman yleisöä. Ja ennen kuin päästään noin veljekset irti, niin haluan muistuttaa, että maanantaina 28. kivijuhlat tekee taas historiaa, nimittäin näemme ensimmäistä kertaa ruotsin kielellä Nummisuutarit på Friastrot. Ohjaajana Juha Hurme ja näyttelijät tulevat Sirius ja Marx Teatterista. Ensi kesänä 2013 näemme täällä Veijo Meren Aleksis Kivi-näytelmän. Sen tulee meille ohjaamaan Samuli Reunanen ja musiikit säveltää sitten Aleksis Kiven runoihin Iiro Ollila. Mutta nuo veljekset ovat kesäkuusta asti olleet lähtökuopissaan, joten sulkekaa matkapuhelimet, päästetään veljekset irti, nautinnollista teatterilta. Jukolan talo eteläisessä Hämeessä. Seisoo erään mäen pohjaisella rinteellä liki Toukolan kylää. Sen läheisin ympäristö on kivinen tanner. Mutta alempana alkaa pellot, joissa ennen kuin talo oli häviöön mennyt, aaltoili teräinen vilja. Tämä hurja elämä ei käy pääsi, vaan on sen loppuviimein hävitys ja turmio. Veljet, toiset tavat ja toimet, jos toivomme onnea ja rauhaa. Tärkeä pykälä on meillä kohta suoritettava. Tämä on laita. Jos talonpitoon me toivomme järjestystä ja pysyväisyyttä, niin yksi meistä olkoon esimies ja isäntä. Emännätön isännyys on puoletonta ja ontuvaa. Talo ilman aitan polulla astelematta emäntä. On! Niin kuin sudenpesä ilman naarsutta. Tai niin kuin saapas ilman toista saapasta. Totisesti. Ontuupa se, niin kuin Aapo sanoi. Ja huutaa meille korkealla äänellä. Kas niin Juhani, kas niin Tuomas ja Aapo, kas niin Simeoni, Timo ja Lauri, juuri niin minun pikku Eeroni. Olettepa poikia, joihin mielistymme. Kuka poikuja? Peikut ja pelttarit, kertokaa huuti! Aika 7 sinä! Tuomas seisoo niin kuin tammikosta saarna Abrahammi. Jukola Salomon Simeoni herneet keittää, Timo sekaan rasvat heittää. Pataan kuohuma siinä onkin Elisarja ja Loikoin Sanni Karja. Voimalla 7 miestä. Sunnimäen harjulla seisomme. Kirkko näkyy ja tuollahan loistaa lukkarin punainen puusteli kuin liekehtivä perkelten pesä. Siinähän koko helvetin herraus. Siinä se hirmuinen kunnia ja pelottava viisaus. Kaikki jäseneni puutuvat ja jalkani iskevät armottomasti vastakenttä. Mitä teen tällä pyhävelin hetkellä? Mitä teen minä teidän kurja vanhin veljenne? Jostain korkeasta katselee hän maailman piiriin. Taistelua allans monta, havuoksan rauhan viiri. Päällänsä liepoittaa.
että muori tulee ja ime oikein tuikean sarven tämän veli Juhani ruskea reisi pakanaan. Muori imee ja rapsuttelee, koska vaari pelaa. Tehdään vasta hyvin yhteen mallaan. Minä me teen perheli teidän kolan Kuinka riivattua? Nimen nakkasi ja nekin liippasi, ettei kopsahtanut minua otsikkoon. Lähdetään pollo takaisin. Ota se ukoveri. Ai! Tää hattu kömähtää. Olepas heittämättä, jos mietit sähköä saivoristoon. Siellä on lapsiakin sinä rolisto. Voi teilteen aikaisin. Te kalvukit ja koiran kuormaiset. Niinhän rauhallinen matkamme jeskään pääsi kunniallisesti ohitsemme tiellä. Päivää! Päivää! Mitä hirveyksiä näin minä? Pojat, kuinka laitanne? Revittyinä, sinimarjoissa, ruvessa ja ryysyt Meillä ensimmäisenä miehenä keskustelevisten johtajana, ratkaisijana riitaisissa asioissa, sanalla sanoen yksi olkoon, joka ääni käy etunenässä järjestyksen tähden. No minä olen tässä enemmän olisit katsellut ympärillisessä maailmassa. Jos esimerkiksi olisit käynyt Turun kaupungissa. Täällä jyrisee vaunu. Ja vaunuissa istuu se vietäviä viiksinaamaisia narreja. Istuu tyttöjä kuin posliinivauvoja tuoksuttaen kauas ympärillensä sakean hajun kalleista öljyistä ja vastuusta juotiin. Hei! Juuri niin. Yksi sana tuomas. Yksi sana. Takaisinpa kerran veli Aapo sinun väkeisen voimas käydä huikeasti yli Juho, mutta enpä tuota juuri mielesi uskoa. Kuinka tuossa Ajattelette kuin uskon sankarit, Juho kimpusta ja väittää kuin Israel itse ja Tuomas seisoo liikkeitä! Mitä sanotet? Että makaas on alla. Astuppas numeroon Simeoni. Jaana toukolasti kanssa. Saipa hän silloin ensi alkuun Nupille aika plassauksen. Mutta siitä suureko huolimatta kääntyi hän vakasti ympäri, nappasi seipaa miehensä kourasta, löi sitä vasten pääkota niin, että seiväs poikana mennä. Tulepas poika! Juhanin omat housut nousivat tässä herransa vastaan ja rupesivat vittumaan himolle. Se mullisaukko. Vai ei hän tiennyt? Mutta olettepa kaikki taas niinku harkit niskallani. Vai ei hän tiennyt? Eikö huutanut kun rajamies huikealla äänellä, että Venttaal housut putaa! Laula sinä mullisaukon poika, laula, koska minä tanssin. Iloitkaa ja riemuitkaa, nyt on meillä joulu. Nyt on ottaamme tänään haanikat ja siulu. Sä Eero, panelepa suunnille kannullinen olutta, niin saadaan tietää mille vai tuorenesteen löydy. Mikä hullu juoni tämä oli? Huljas juoni, valelepas. Minä tuosta nyt syntyi yleinen kärkä. Palavat väjän viskattiin parvelta alaspäin. Siitä se nopeasti yritti. Tuletta pelastumaan, mutta pakkasen uhreiksi. Katsokaa taivas, hirkästyy ja kylmästi suoltaa jo pohja, veljet maailman nauttimukseen. Väliaika.